kiva nähdä, että näin paljon väkeä täällä ja vielä verkon välityksellä lisää. Tosiaan minä olen Arto Ojala tietojenkäsittelytieteiden laitokselta ja toimin siellä yliopiston lehtorina. Ja tässä esityksessä puhun avoimen julkaisemisen hyödyistä tutkijalle. Aluksi mietin, että mitä hyötyä ja mitkä voisi ottaa siihen konkreettisia hyötyjä. Sitten tietysti näin tutkijana pitää olla aina vähän kriittinen, niin pitää myös miettiä, että mahtaisiko siitä olla jotain haittaa. Sitten lyhyesti käyn vähän läpi rinnakkaisjulkaisemista ja rinnakkaistallentamista. Ja lopuksi sitten vielä kerron näistä tutkijoiden sosiaalisista verkostoista ja omista näkökulmista niihin liittyen. Eli jos nyt heti aluksi mennään näihin hyötyihin, niin tuossa kauan sitten, mitähän siitä nyt olisi, yli 10 vuotta, kun aloitin tekemään väitöskirjaa ja ensimmäisiä artikkeleita väitöskirjaa silmällä pitäen, niin mun ohjaaja professori Pasi Tyrväinen, hän sanoi, että tutkimusta pitää vaidostaa, mutta se pitää tehdä oikealla tavalla. Omia tuloksia ei saa mennä liikaa tyrkyttämään muille, mutta on hyvä tehdä ne omat tutkimustulokset helposti saataville mahdollisimman laajalle yleisölle. Niin, että jos joku kuulee minun tutkimuksesta, kiinnostuu siitä, niin se tutkimus on helposti saatavilla jossain. No siihen aikaan ei vielä ollut näin hyviä verkostoja eikä tällaista rinnakkaistallentamista, mutta onneksi tänä päivänä asia on toisin ja paljon paremmin siltä kannalta. Sitten myös paljon miettinyt sitä, että mitä käy myös itselle. Löytää jonkun mielenkiintoisen artikkelin, otsikon, mutta sitä ei saakaan mistään. Sitten tai yhteyttä kirjastoon. Kirjasto voi sen hankkia, mutta kun tutkija haluaa sen heti, eikä vasta seuraavalla viikolla tai huomiseenkin on pitkä aika jossain tapauksissa, niin kaikilla ei ole pääsyä kaikkiin julkaisuihin. Ja tällaisella rinnakkaisjulkaisemisella avoimella tieteellä mahdollistetaan se pääsy. Ja mitä itse olen huomannut myös noissa sosiaalisissa tutkijaverkostoissa, minne tallennetaan ja omia tutkimuksia, ja sitten pystyy näkemään, että mistä niitä on ladattu. Aika paljon tulee latauksia kehitysmaista tai kehittyvistä maista, esimerkiksi Intiasta. Ja jotenkin kuvittelee, että saattaa olla niin, että siellä on hankalampi päästä tällaisiin maksullisiin julkaisijoiden toimittamiin kanaviin. Tai sitten voi olla, että ne on blokattu niin, että lisenssimaksu on ollut liian kallis jollekin julkaisulle, että on otettukin niin, että uusimpia julkaisuja ei saa, mutta vanhempia saa. Mutta tällä tavalla pystyy saattamaan esille yleisölle myös tällaiset ihan uudet julkaisut, mitä muuten ei pakosta olisi saatavilla. Sitten myös monella laitoksella ja meillä tehdään todella paljon yhteistyötä yritysten kanssa. Ja totta kai yritysten edustajat on kiinnostuneita tutkimustuloksista, joita tehdään yhteisprojekteissa. Mutta luulenpa, että monellakaan yrityksellä ei ole pääsyä kustantajien julkaisuihin. Ei he kuitenkaan niin kiinnostuneita ole, että siitä varten hankkisi lisenssin. Joten tämä avoin tiede mahdollistaa myös tällaisten yhteistyökumppaneiden pääsyn niihin julkaisuihin. Ja sitten tietysti voi olla aiheesta kiinnostuneita maallikoita, jotka haluaa lukea tutkimustuloksia. He ei lähde maksamaan näitä maksuja. Yksi lehtiartikkeli kustantajasivulta saattaa hyvinkin olla
20-30 dollaria. Se on monelle liian kallis, joka nyt on, saattaisi olla kiinnostunut, mutta ei kuitenkaan niin paljon kiinnostunut, että lähtisi maksamaan tällaista hintaa, että saa se kyseisen artikkeli. Eli tämä palvelee tämä avoin tiede ja rinnakkaisjulkaiseminen monia eri ryhmiä. Sitten on myös sellaisia lehtiä, joilla ei ole tällaista elektronista versiota niistä julkaisuista. Ja omia julkaisuja on tällaisissa vähän vähemmän tunnetuissa lehdissä, varsinkin Suomessa vähemmän tunnetuissa, mutta kyseisissä maissa ne on hyvin tunnettuja. Mutta heillä ei ole tällaista elektronista versiota omista artikkeleistaan, ainakaan ollut siihen aikaan, kun olen noissa kyseisissä lehdissä julkaissut. Nämä on monesti sellaisia lehtiä, että olen esittänyt artikkelin konferenssissa, sitten ajatellut, että no, ehkä tämä artikkeli on säätä, siitä ei niin kuin mikään ihan huippulehteen ole aineksia, mutta sitten näiden lehtien editorit on ottanut yhteyttä ja pyytänyt tällaista korjattua versiota heille vertaisarvioja ja julkaisee sen artikkelin. Esimerkiksi näihin kahteen ensimmäiseen ne olisi täysin tietämättömiä ilman rinnakkaisjulkaisua. Ja varmasti ei olisi yhtäkään viittausta tai juurikaan yhtäkään viittausta tullut näihin kyseisiin artikkeleihin ilman, että ne olisi saatavilla täällä Jyväskylän JYX-tietokannan kautta. Sitten on myös konferensseja paljon, jotka julkaisee konferenssipaperit joko pelkkänä ennen muinoin kirjana paksuna. Se oli vaikeasti saatavilla. Sen jälkeen tuli CD-romit tai USB-tikut. Ja tällaisiin julkaisuihin on mahdoton, tai näitä on mahdoton saada muuta kuin avoimen tieteen ja rinnakkaisjulkaisemisen avulla. Ja myös kirjankappaleet on tällaisia, mitkä saattaa olla hyvin vaikeasti saatavilla olevia, jollei siitä ole tällaista rinnakkaisjulkaisua olemassa. Eli mahdollistaa ja nopeuttaa pääsyn tällaisiin julkaisukanaviin, joihin se muuten saattaisi olla hyvin työlästä, hidasta. Ja jos ei olisi todella, todella kiinnostunut kyseisestä aiheesta, niin se jäisi myös sitten varmasti katsomatta. No sitten aina miettii, että onko tästä rinnakkaisjulkaisemisesta jotain konkreettista hyötyä. No täytyy sanoa, että tästä on niin mahdoton arvioida, mutta totta kai sitä toivoo, että siitä on hyötyä. Ja nämä on joku vähän hauskojakin omasta mielestä, milloin esimerkiksi akademia.edu mainostaa heidän tällaista tutkijoiden sosiaalista verkostoa, mihin voi rinnakkaistallentaa sitten omia artikkeleita. He lupaa, että 73% tulee viittauksiin lisää 5 vuoden aikana. Ja tämä perustuu ihan johonkin tutkimukseen. En ole itse ehtinyt tarkemmin siihen perehtymään, mutta se on siellä saatavilla. Jos menette katsomaan ihan heti etusivulla, he käyttää tätä niin kuin mainostarkoituksiin. Ja sitten tulee tällaisia, että no niin, olet 4 eniten latauksia hankkineen tutkijan joukossa täällä akademia.edussa. Onhan se ihan kiva saada tällaisia ja kiva toivoa, että tosiaan viittauksia tulee lisää ja varmasti niitä tulee myös lisää. Mutta tämä 73% on aika hurja, että miten sitä ihan oikeasti lähtee sitten
arvioimaan. Elikkä on hyötyä, siitä olen varma, mutta kuinka paljon, niin se on tietysti hankalasti arvioitavissa. No sitten, jos miettii näitä haittapuolia, näitä piti oikein miettimällä miettiä. Mä yleensä sanon, että ei tästä rinnakkaistallentamisesta nyt mitään haittaa voi olla. Mutta sitten on tullut tällaisia mielenkiintoisia ilmiöitä, että jotkut kustantajat ovat alkaneet kiristämään niiden, näitä kriteereitä tälle rinnakkaisjulkaisulle tai avoimelle julkaisulle. Esimerkiksi Elsevierillä tällaisia kieltoja ei aikaisemmin ollut juuri ollenkaan ainakaan niissä lehdissä, missä minä olen julkaissut, mutta nyt kun tullut uusia julkaisuja ja laittanut rinnakkaistallenteena sen sinne, niin onkin huomattu, että oho, täytyy odottaa vuosi, kaksi tai peräti kolme, ennen kuin se saa olla avoimesti saatavilla se rinnakkaistallennettu versio. En tiedä, paljonko tässä nyt on vaikutusta tällä avoimella tieteellä, mutta luulen, että nämä kustantajatkin on vähän heränneet tähän, että mitäs nytten. No, tällainen alkuperäinen versio, se saa olla avoimesti saatavilla, mutta monesti tämä alkuperäinen ensimmäinen versio siitä tutkimusartikkelista poikkeaa huomattavasti siitä, mikä on käynyt läpi 2-4 arviointikierrosta. Siitä tulee aina niin paljon muutoksia, että harvoin tutkijat haluaa pistää sen, laittaa sen ensimmäisen käsikirjoituksen sinne saatavilla. No tietenkin sitten tämä Final Draft-versio, eihän se tietenkään ole niin kaunis kuin tämä kustantajan painama, hienosti editoima versio, mutta se tietysti on makuasia, sama teksti siinä kuitenkin on. Ja sitten myös tämä, että jos haluaa tehdä suoria lainauksia, niin yleensä ne sivunumerot tulee silloin mainita, että miltä sivulta se lainaus on otettu. Ja tässä se sivunumero ei tietenkään täsmää siihen kustantajan versioon, jos ei se nyt ole sitten ihan ensimmäiseltä sivulta ensimmäisiä lauseita, niin sitten sen voi arvata, mutta muuten ei. Mutta joka tapauksessa niin sanoisin, että paljon enemmän hyötyä ja itselleni nyt ei ole ollut mitään haittoja näistä. Mutta tällaisia tuli mieleen, kun näitä haittapuolia mietin. No sitten tästä rinnakkaistallentamisesta. Meille kaikille tutkijoille on aina painotettu, että kaikki tutkimukset on vietävä sinne tutkajärjestelmään, mikä meillä täällä Jyväskylässä on. Se on suht vaivaton, helppo tehdä käytännössä. Ja sitten jotkut on sanonut, että tämä rinnakkaistallentaminen on niin hankalaa. Mutta jos te saatte liittää tiedoston sähköpostiin, niin se on ihan yhtä helppoa tämän rinnakkaistallentamisen tekeminen. Eli sinne tutkajärjestelmään vaan liitetään tiedosto, mikä on se Final Draft-versio siitä artikkelista. Eli ei voi olla vaikea kenellekään. Ja itse tykkään tästä Jyksin tietokannasta, ja varsinkin tästä kansilehdestä, mikä siihen tulee. Ilman sitä kansilehtää se olisi vähän sellaisen, no ei niin houkuttelevan näköinen, koska tämä kansilehti sisältää kaiken tärkeän informaation siitä artikkelista. Ja siinä
selkeästi tuodaan esille, että tämä nyt ei ole se kustantajan julkaisema versio, vaan tämä on rinnakkaistallenne, tämä on tutkijan Final Draft-versio tästä julkaisusta artikkelista. Eikä mun mielestä se on hyvin, hyvin suunniteltu ja tehty se kansilehti, ja se antaa heti lukijalle, joka lataa sen tiedoston, niin ymmärryksen siitä, että mistä tässä on kyse. No tietysti lupa-asiat saattaa huolestuttaa monia. Joskus juttelee kavereiden kanssa, muiden tutkijoiden kanssa, ja he sanoo, että no ei ne kuitenkaan anna lupaa tallentaa sitä. No ei sun tarvi välittää siitä, että sen kun lähetät ja yliopisto kirjasto ottaa sitten vastuun ja kantaa sen huolen ja varmistaa, että voiko se rinnakkaistallentaa, rinnakkaisjulkaista se artikkeli. Ja sitten myös, jos tekee yhteistyötä ulkomaalaisten kollegoiden kanssa, ja ainahan pitää sitten pyytää lupa kaikilta mukana olevilta kirjoittajilta, että voiko se viedä sinne yksi tietokantaan, niin he on myös hyvin aina skeptisiä sen suhteen, että onko se nyt laillista, voiko niin tehdä. Ja sitten minä yritän sanoa, että ei meidän tarvitse siitä kantaa huolta, että siellä on henkilökunta sitä varten, joka siitä asiasta huolehtii tutkijan puolesta, mikä on todella hyvä asia. No sitten vielä lyhyesti näistä tutkijoiden sosiaalisista tällaista virtuaaliverkostoista. Itse on mukana kahdessa, näitä on enemmän ja koko ajan tulee lisää. Tämä akademia.edu ja sitten ResearchGate on tällaisia. En koe olevani hirveän aktiivinen näissä, mutta aina kun tulee uusi julkaisu ja tulee Jyksiin, niin mä vien sen myös tänne näihin kumpaankin saataville. Ja tää on just sitä tutkijan markkinointia, saattaa oman tutkimuksen tulokset muiden tutkijoiden ja muiden aiheesta kiinnostuneiden saataville. No, varsinkin toi ResearchGate on siitä hyvä, että siellä näkee aika mukavasti, mitä muut kollegat muista yliopistoista julkaisee, koska se on mahdoton työ seurata kaikkia eri aihealueiden lehtiä, mistä on kiinnostunut. Munkin tutkimus on hyvin poikkitieteellistä, niin tästä ResearchGateista tietenkään siellä ei ole kaikki kollegat mukana, mutta ne, jotka on, niin näkee heti, että mitä tutkimusta he tekevät, minkälaisia julkaisuja on, he on julkaissut ja näin. Ja sitten tietysti on positiivista, että oho, joku on ollut kiinnostunut mun tutkimuksesta ja ladannut sen sieltä tai lukenut. Mutta sitten ilman yksi tietokantaa voisin sanoa, että en olisi mukana näissä, koska se puhui jo tästä kansilehdestä, niin en mä haluaisi sitä ihan normaalia viimeistä versiota sinne laittaa, koska se ei ole niin informatiivinen. Mun pitäisi itse lisätä, että okei, missä tämä nyt on julkaistu ja muita tällaisia tietoja. Mutta kun siinä yksin rinnakkaistallennetussa versiossa on se kansilehti, joka kertoo kaiken tiedon, niin tämä on hyvä laittaa sitten tuonne muiden saataville. No, joskus aika useinkin näkee, että tutkijat vie tänne ihan näiden kustantajien julkaisemia versioita. Itse en tekisin niin, kustantajienkin pitää saada tuloa työlleen ja annetaan heidän tehdä tulosta niillä heidän julkaisemillaan versioilla, eikä niitä laiteta vapaasti saataville. Vaan se rinnakkaisjulkaistu versio mun mielestä toimii näissä foorumeissa ihan riittävän hyvin. Jos näitä vähän verrataan, niin
akademia.edu, näyttää, että siellä on tosi paljon käyttäjiä. Tietysti se saattaa olla myös vähän vanhempi järjestelmä. Sitten mä kävin eilen katsomassa, että paljonko mun profiilissa oli seuraajia. 759 seuraajaa. Ja sitten lukijoitakin oli ollut aika paljon näillä artikkeilla, yli 21 000. Että se on ihan kiva nähdä, että joku on, tai jotkut ovat olleet kiinnostuneita ja käyneet lukioipassa. Mutta tämä akademia.edu ei vaikuta ihan niin sosiaaliselta verrattuna tähän ResearchGateen. Täällä on enemmän viestitoimintoja, voi lähettää sähköposteja. Siellä on myös työpaikkailmoituksia. Siellä myös voidaan esittää kysymyksiä muille aihealueesta kiinnostuneille tutkijoille. Ja niin poispäin, mutta vähemmän siellä tuntuu olevan käyttäjiä. Ja myös nämä seuraaja- ja lukijaluvut on vähän pienempiä kuin akademia.edussa. Noin. Tässä oli kaikki, mitä minulla oli sanottavana, ja nyt vastaa erittäin mielelläni kysymyksiin. Onko kellään kommentoita tai kysymyksiä? Mä voisin sitten kysyä, että mä olen Raisassa tuosta Aatentien-appista. Mä olen erityisen näissä kotimaisissa artikkeleissa tämä saatavuus on semmoista paljon ongelmallisempaa kuin näissä kansainvälisissä. Että mun mielestä tämä on semmoinen asia, mitä pitäisi edistää nimenomaan. Että kansainväliset artikkelit aina nopeammin saadaan, niin olisin halunnut kysyä, että onko tälle asialle jotain semmoista tekeillä tai tietääkö kukaan? Johanna Lilja, tieteellisten seuraavan valtuuskunnan julkaisupäällikkö. Mä palaan, jos mä esitän iltapäivällä koosteen siitä kotimaisten lehtien työpajasta, niin palataanko tähän sitten? Tietysti Arto voi vastata tutkijan osalta, jos on kokemuksia. Joo, mä oon itse vähän huono tuohon vastaamaan, koska itse en ole juurikaan kotimaisilla foorumeilla julkaissut, että on ollut kaikkeita kansainvälisiä foorumeita sitten. Ongelmaa tässä kotimaisessa julkaisutoiminnassa. Hyvä, kiitos Arto. Mulla on yksi kommentti vaan, että näytit tuossa, että aika mukavia lukijamääriä erityisesti akademian edusta on tullut tutkimukseen. Ja kun siihen lisätään vielä sellainen lukijakunta, joka tulee Jyksin kautta. Ja joo, sitä mä en onnistunut löytämään. Joo, siis Jyksistä sun artikkeleita on ladattu suurin piirtein saman verran kuin akademian edustaja ResearchGateista yhteensä. Eli tällä hetkellä varmaan joku ehkä 23 000 latausta, tiedostolatausta Jyksistä. Niin, ja kun lasketaan yhteen, niin aletaan puhumaan tämmöistä 50 000 lukukerrasta, niin voisi kuvitella, että sillä jotakin merkitystä ihan oikeasti on sen tutkimuksen näkyvyyteen ja jopa siihen, kuinka se kerää viittauksia. Siinä mielessä kyllä ollaan tekemisissä aika tärkeitä asioita kanssa tutkijakin näkökulmasta. Joo, kyllä. Ja kyllähän se aina lämmittää tutkijaa, että työtä, mitä tekee, niin käy sitten ihmiset lukemassa. Se on ihan kiva. Ja kyllä kannustan muitakin tähän samaan, että varmasti on hyötyä tällaisesta, että se tutkimus tosiaan on helposti saatavilla.